Mikäs tuo on? Mikä siellä oli? Takaa näyttää jo vähän tutulta. Oh yeah. Perillä. No siellä on meidän sauna. Täällä sitä ollaan. Tuohon tulee meidän hammokit. Mitä teet? Maailman paras sauna. Mikä siellä on? Mun pikkusemmat. Anna se hypätä sun kädestä. Nonni. Mitäs täällä tehdään? Syödään. No, miltäs maistuu? Hyvältä. Se. Mä heitän tän. Alas päästä. En tiedä. Pehonen. Au, en minä ole. Ei. Älä, voi sentään, voi. Suojelee sua ampiaisista. No se on kyllä ihan totta. Nyt ampiainen ei pysty pistämään. Se on totta. Sitten vielä arkku. Tää tomaattikeitto. No niin, Mikä on tulista? kiitos. Isoni sai saman tyypän. Mikä sulla on sieltä tulossa? Siellä on joku hieno. Tällainen. Toi! Mikä? Toi! Niin. Ole! Ostikko! No missä se piilossa oli? Oo. Paljon. Nyt meidän pitää jakaa. Katsotaan. Tuoten hakee ja sitten ne toi tekee ja mä teen. 0 €. Sitten voi ottaa molempia. Kantelele! Joku noin. Saunassa käystää sit se lehti. Mitä on siellä? Isä Vihta unohtui tonne. Onpa hyvä, että lähettiin. Meinaatteko uimaan mennä? Joo. Moi. Me mennään vaan uimaan ja hyppäämään. Tänään avattiin Tresenet. Se ja 10. En mä uskalla. Mikä on Peppa? Menen. Mitä nyt? Onko hyvää? Ja. Naamas. Onko taahan meillä? Niin tää on aika sopiva. Okei, selvä. Se on Ihan poppuu. Mä... En mä mitään kuvaa. 10. 100 kohta 100. Mä piirsin alussa. Mitä? Se eikä juppi. Ei se piirrän. Ei. Illalla olla täällä ulkona. Vesijuoksulla
Nonni. Nonni. Sitten ulkoileen, kun siellä on hieno ilma. Joo. Ne on mökkitekemistä. Onko? Oi. Menen isi, missä kaupassa sä kävit ostamassa sen? No niin, sieltä samasta paikasta. Mitäs siellä oikein olikaan? Tällainen kokonainen paketti. Nonni. Mä menen nyt kyllä tänne. Sitten kun mä olin tulossa, niin mä ihmettelin, mitä toi on? Mistä se tuli? Onks nyt paljon Treasure X:iä? Joo. Oo, wow, täys paketti. Montakohan siellä on? Isi, mä voin aina Keinillekin jakaa. No niin. Niin. Montakohan siellä on? Mä tiedän. Avataan. Isi, onko se liikaa Keinille ja Onnille ja muille? Joo, sovitaan nää kyllä. Joo. Noin mun kaverit, niin ne on ihmettänyt, kun mistä mä oon. Minkäs sait? Tästä. Oi, paha. Oi, mikä sotku on taas. No, siivotaan. Tosi aika painoa. Toi painoa. Oi. Joo. Mut on varovainen. Oh, wow, minkälaista. Oh. Kahden. Osta vaan ylemmäs. Oi, miten iso kalasia. Ei mahdu meidän enää mahtua antongessa. No aika painavallinen ja sitten se täriksi. Älä sen suun. Sammakko meni ihan itsellään hauen päälle. Oho, onpas rohkea sammakko. Nyt säästetään toi sammakko Keinille. Toi on 77. pidempi. On se vähän pidempi. Sammakko. Oh. Tuolla on haukikin, minkä mä sain. Pitäis kalauttaa kyllä jo hengiltä. Wow, sanois jotain. Jei. Jee. Katot, onko vähän huikea? Jee. Oh yeah. Onko mä jähtää? Oh. Aha. Mites sut sitten silputaan? Moro! Moros täällä. Vielä saadaan nauhalle. Joo. No niin. Onpa hyvän kokoinen hauki. Tosta kohtaa Mä oon mistä... vasenkätinen. Okei. Tällainen näin täältä alta. Tuolta näin tänne alle. Suotta rikos suolia, kun sit sinne tulee sinne kakka sinne sisälle. Haat sillä ja pidät tästä näin, sahailet sitä sitten. Siitä niin tähtäät sinne evien väliin. Niin. Kokeilepa. Kaikki siitä. Tässä Siitä keskeltä. Kättä laittaa, kun täällä on näissä kiduksissa piikitkin. niin, ne oli niitä piikkejä, mihin mä koskin. Joo. Siitä nyt tulla. Oh. Kato, tää on peräsuoli. Tässä on peräsuoli, näkö. Otetaan täältä tää peräsuoli pois. Tää on se kakkaputki. Ja sitten täältä mä kokeile ottaa, jätäpä siihen ja aloita ottaa tätä palloa täältä. Ei haittaa, vaikka limastuu kädet. Nyt sä voit limata käden kokonaan. Tästä painat tosta sormella ja siitä niin vedät sen pois. Siitä painat sormeen sinne väliin ja revit, sitä voi repiä oikein. Sieltä niin. Mikä tää on? Se on se, mikä pitää sen kellomassa. Sillä on kelluke siellä sisällä, ettei se niinku ihan pohjaan asti. Mä olin tänne. Okei, ota Kai tää. tässä on ilmaa. Joo, ota kato täältä tää pussi täältä ihan alhaalta. Niin nyt
täältä alta meet ja nostat sen pussin sitten ylös. Vedät vaan, revit siitä vaan. Se voi repiä siitä. Joo, nyt se puhkesi, mutta ei se haittaa. Tästä vaan revitään tää. Saksaan revittyä kaikki nää, revit kovaa sieltä. Niin. Joo, täältä revitään sillä lailla, että se lähtee tuoltakin irti, ettei sinne. Joo, miltä Sonni tuntuu käsissä? Ilmaisen. No eikö se ole aikamoista slaimia? Onko parempaa slaimia kuin kaupassa? Joo. Ei. Ei lähde lekkää. Nyt revit täältä No, tässä on muuten. Onko nää niitä sen Näitä ei syödä. Ei syödä, ne on sisäelimiä. Ne voi repiä pois. Revi oikein kovaa. Oikein. Limainen. Mäpä auton täältä vähän. No niin, voidaan katkaise ihan tuolta juuresta, täältä näin, niin tuolla puukolla. Okei. Ihan sieltä juuresta katkaiset sieltä. Siitä niin katkaiset. Vähän hierot sitä poikki sitten. Sillä. Olipa hyvä kyllä, että kummisesta tuli näyttää Onnille kuinka kalaa perätä. Joo niin. Siinä on sen suolet. Täällä, katsotaan mitä se on syönyt. Tässä on sen mahalaukku, niin tää voi kyllä haistaa vähän, mutta katsotaan mitä se on syönyt. Nyt. Tässäkin on kala. Siitä on kilto lähtenyt jo pois, mutta Tässä on se kala. Siinä on jotain kalaruotoja siinä. Se on jo. Aika iso. Mitäs ne tytöt täällä oikein? Kato, täällähän nousee telttoja kuin sieniä sateella. Hyvinkö menee? No joo. Olen asunut teltassa pitkiä aikoja. Kerran kävin siinä silloin kun mä olin tuolla Pohjois-Kanadassa tuonne Vinimarin. Ei kakkaa! Mitä se teki? Onni näyttää. Eikä se meni vielä. Oli. Vau, se oli korkealla. Minäkin. Minä voin. Se ilon. Ai. Kun tekee kuttaa. Imaa. Onko se ihan niinku kuovin pääkalla? Ja hanski tulee muu. No nähdään se. Okei. Siellä on poika. Varoittista niskaa. Tiedätkö sä, missä se on se? Ei kun hanski tulee. Kaikki jää sinne. Keilikin tulee tähän alle. Vähän menkää tonne kannolle. Kannon luo. Kaikki yhteen. Enni ja Keili siihen. Varokaa ettei tuu niskaa.
Kattokaa toiseen suuntaan. Se on Larsi. Ei oo. En tiedä, se lentää jossain tuolla. Täytyy varoa sitä, että jos se lentää sieltä niskaan, niin pistää kädet pään eteen, niskan eteen. Siellä on. No niin. Onnen onkima hauki grilliin. Onnen onkima hauki. Tästä kalanpala. Ota, hai. Teini pitää seurata polkua. Linnut pois syödä. Mennään tästä vähän. Että saadaan hauenpas. Missä se ollaan? Hauenpään kolliolla. Kuvan Mutta mulla on. Onko tää mun kiintaseen? Maahan. Onneksi olkoon 9-vuotiaalle. Mitä kaikkea täällä on? Tää voi tehdä. Mäkin on ihan mukana. Onneksi olkoon 9-vuotias. Vielä, että saa lisää. Terve. Oi, hyvä Enni. Enni toi haavi, anna. Ja kala. Joo, siellä oli. Mä näin. Sieltähän tulee kala. Istumaan. Enni, istu. En istu. Wow, taas tuli hauki. Ja vapautat sen. Laitat, et heitä sitä sinne, vaan päästät uimaan. Sinne meni, kala meni kotiin. Vähän satuttais mua. Tässä on tämmönen kakku. No niin, hyvää syntymäpäivää Onni. Hei hei.
Wow. 12 sen sait. Wow. Pannaan tuolla. Ei se kolmi. Lopputulos. Mä sain sen hauen tuolla. Sen pieni hauen. Tuolla on joku hämähäkki. Missä Veska? Kato isi. Jonni, anna mennä. En mä uskalla, kun se täytyy tulla tuohon. Hyppää! 3, 4, 5. Toisella kesällä. On. Pot, itti. Ota pois. Ota mato pois. Ota. Jui, se nukkuu siinä. Noniin. Se oli Jonni hyvä heitto. Enni, onko siellä kalaa? Ei oo kalaa. Nyt tuli hauki. Ja nyt otat sen kalan sitten käteen ja Täältä. Musta tuntuu, että täällä on joku piikki. Mitäs täälläkin? Onko se taas? näytä sitä. Se kävi pinnan yläpuolella. Pikkasen. Se oli jotakin, kun se lötsähti tänne. Tänään tuli tää on 4. kala. Se on pikkuinen. Se on pienempi. Iso kala. Onko se painava? No niin, näytäpäs nyt sitä kalaa. Iso kala. Wow. Onko se painava? Anna. Nyt anna. Anna se. Anna se. Sitä vaan nyt. Ei se ole painava. Tänne nyt sitä kalaa. Pitäis. Kuinka monta haukea mä sain? Onni, älä huuda ja Enni. Enni leikki niillä. No niin, sinne pääsi ja kohta menee Enni perässä. Mennään. Mitä? Saa lähtee. Mikä toi on? Mikä toi? Tuoja, isi. Isi, tuoja. Ui. Tuu tänne. Ai niin. Se tuli pois. Tuliko? Joo, tänne metsään. Tää pitäis mennä tonne.
Mitä sinne menee? Eivät. Joo, ja taas. Se oli. Jee, aurinko rupeaa paistaa. Saadaan hieno ilta. Aurinko paistaa. Tuliko kakkahousu? Ei isi. Onko täällä Onni saunassa? Anni. Mitä? Sammakon. Mitä se on? Tällainen. No niin, anna mennä. Älä huuda. Mä kävelen järveen. Mä hyppään jossain. Kato iskä. Mitä mä Mitä sä näit? Mä taitsen. Mä nyt voi hypätä. Mä hyppään. No Jenni, nyt lähdetään sitten. Mä hyppään huomenna. Noniin. Joo, mä hyppään. Joo, hyppäät huomenna. Okay. Mun pitää ottaa uuni. No, mutta sä jo hyppäsit eilen. Mä hyppäsin joku 10 kertaa. Tänään ei kauheasti. No niin, lähdetään Saudonmaa. Juu, varmasti. Että ei karkaa, niin sä teet näin. Ja nyt se lukkoo ja ota. Oliko Ennillä kala? Oliko? Oliko se tossa? Kato ensin. Hehehe. Kato mun saa. Noniin, hymyjä. Kattokaas kameraan nyt sitten. Meillä on sinne mulle tuli kalla. Missä? Tuossa, siinä on sen panistaa. Tuossa on... Sammakko! Sammakko. Kivi, se on niinku tollanen. Niin voi olla kyllä. Tässä. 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 Oh. Ei. Naisi, mä saan Vau, sä saat sinne tulee. Nyt laitat sinne sitten lisää puita ja ruokit sitä tulta. Sä sitten näppäsit tulet sinne. kaikkiin on näin. Kun se tää on niinku, mä tein suojan lapsille. Siis täällä laitetaan tuli, laittaa vahtokarkin ja laittaa niinku näin. Ja nyt on nytkin se niinku nostaa. Nyt on tänne.
Varo, se on kuuma. Nyt sun pitäisi saada sinne yläpuolellekin varmaan vähän jotain. En minä tiedä. Kai sä näköjään osaat tehdä sen. Aika hyvin. Pitäisikö täällä laittaa tää? Näyttää ennen. Hyvältä näyttää. Niin. Sä teit ihan itse tommosen. Oho. Pitää laittaa tää niin. Ja... Nyt. No niin, lipsahda. Kylmempää kuin mä muistin. Mhm. Sämeet! Niin hyvä Enni. Se menee. Se menee hakki. Tähän. Okei. Mara! Muutamat uljasta. Ei. Omena tällä kädellä. Onks niillä vielä pyrstit tallella? Kohta ne ei voi täyttää. Tää näyttää aika paljon sammakolle. Joo, laitetaan. Enni! Tuon kavau! Ja nyt ota! Vaihdetaan! Otatko sä? Näin. Okei. Noniin. Olipa lähellä. 11. Jes. Önni. Oi. Nostaa tosta vaikka. Voitti. Onni. Vaikka mä jouduin kohta. Oho, aikamoinen riippukeino. Easy kato. Ennen näköjään ainakin grillin valmistelu. Näin. Ihan hyvä. Ennen nyt mä. Niin kun täällä olisi hyppää niin näin. Okei, nytten. Vai sieltä. Mä oon sua. Mihin te ootte mennyt matkalla? No oimaan ilman sua. No onpa vakaa askelainen. Näin teit. Hautoin madon.
tonne. Mä hyppään, sä oot siinä valmiina. Mä hyppään ja sä... Mennään! Syteen tonne. Ei oo täältä. Jos... Eikö sä hyppää niinku näin, joku laasti? Näin. Sä oot hyppää niinku näin, mutta mä hyppään näin. Kato paha uutta mulla on tullut. Mä tarvitsen siitä, mikä tapahtui tänään. Käytte niitä joku kuva. Onko hyvää? Mm. Mikä siellä on? Lepakko. 2 lepakkoa. 1 lähti tonne. Tuoja. Se pääsi karkuun. Se teki. Kuollut samma. On valmis. Jatketaanko matkaa? Minkä koitatte pelastaa? Sammakon. Onko kala? Onko kala? Onko siellä kala? On. On. Au. Tänne päin. Tää on mun toisis paras. On vielä. Tää on mun toisis paras kuva. Siinä apua. Vai saisitko sä itse? Mä haluan koittaa. Mä näen sen piikkipaikat. Sillä on piikkiä täällä niskassa. Mä saada tää pois ja sä koko ajan haluat syödä jotakin. Mä tarvitsin vihreät. Mä saisin. Enni, älä. Mä päästä veteen. Mä päästä. Saanko mä valtaa? Enni, Sille sitten tehdään kalalle. Se on noin pieni. missä sen kakkapaikka? Anna. Pisteitä. Pisteitä. No niin, on hyvä. Tee nyt. Hei Mäkki. Kiva oli. Ikävä taas tulee. Millaistas mökillä oli? Muraleen kanavalle piknikille. Missä pilli? Eväs se vetää aina hiljaiseksi.